Mun nimi on Eero Peiponen. Mä oon töissä Kemira Chemicals Sastamalassa, Sastamalan yksikössä. Vuoromestarina mun hommiin kuuluu kierrellä täällä tehtaalla, varmistaa, että tuotannon prosessit toimii oikein. Lukion jälkeen mä menin Tampereelle ammattikorkeakouluun ja Tampereella opiskelin kemian tekniikan insinööriksi ja valmistuin tuossa viime kesäkuussa. Mä toukokuun alussa tuli ja mulla oli kuukauden perehdytysjakso siinä sitten kokeneemman vuoromestarin kanssa. Ja siinä katsottiin sitten töitä ja muita juttuja, mitä tähän työhön liittyy. Mä oon Maija Annila ja työskentelen Kemira Chemicalsilla Sastamalan yksikössä natriumkloraattitehtaan käyttöpäällikkönä. Vastuullinen työnantajuus merkitsee Kemiralle sitä, että tarjotaan ensinnäkin turvallinen työympäristö. Myös se, että noudatetaan lakeja ja sopimuksia ja tehdään esimerkiksi kaikkien työntekijöiden kanssa kirjallinen työsopimus ja maksetaan sopimuksen mukaista palkkaa. 3 vuotta sitten kesällä tulin ensimmäistä kertaa Kemiralle työharjoitteluun, tein silloin koululle ja syksyllä tein opinnäytetyö kanssa. Ja tänä kesänä pääsin sitten vuoromestarihommiin. Tämän vuoromestaripestin jälkeen niin mä sain jatkoa vielä insinööritöihin. Parasta on ollut tänä kesänä just se monipuolisuus ja haasteet, mitä on tullut. Epätavallisia haasteita, mitä ei joka päivä tule eteen, niin niistä sitten oppii paljon prosesseista ja kaikesta muusta. Vuoromestarin tarvii olla kylmäpäinen. Tarvitaan tarkkuutta ja kykyä tehdä päätöksiä. Pitää olla silleen sosiaalinen, että tulee kaikkien kanssa toimeen ja osaa ratkoa ongelmia. Kesätyöntekijät on Kemiralle tärkeitä monestakin syystä. Kesätyöntekijöiden avulla mahdollistaa meidän omalle vakiporukalle vuosilomien pitomahdollisuus ja sitä kautta saavat sitten vähän breikkiä töistä. Heissä on kuitenkin tulevaisuus, että voivat olla meille kollegoita tai työntekijöitä tulevaisuudessa. Tässä on nyt tarkoitus kokemusta kerryttää esimiestyöstä ja muusta insinöörityöstä. Ja mä oon kyllä hyvin viihtynyt, että täällä on hyvä porukka ja mielenkiintoinen kesätyöpaikka ehdottomasti.